Bö. Nyt ollaan täällä Kuopiossa ja me ollaan tultu katsomaan tänne tällaista pikkusen erilaista Teslaa ja tämähän on tämmönen, melkein voisi sanoa taideteos, mutta annetaan itse tekijän kertoa lisää, niin terve vaan. Kerro nyt ensin vähän itsestäsi, että kuka sä oot ja mitä sä teet. No, mä oon Jarkko, 37P, tämmönen automaalari Kuopiosta ja harrastuksena rakentelen tämmöisiä erilaisia autoja. ACS vuonna 2024 kokoaa kaikenlaiset rakennetut harrasteajoneuvot yhteen Pohjoismaiden suurimmista näyttelyistä. Tervetuloa, let's go! Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Autotalo Amperin myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman, kotiin toimitettuna. Mitäs jos nyt ensin katsottaisiin sun sähköautoiluhistoriaa, niin onko sulla ollut aikaisemmin sähköautoja kuin tää Tesla? Ei joo, tämä on ensimmäinen, joka tuli Joo. ja tällä nyt ollaan pari vuotta oltu. Ja Tuliko tää niinku vakiona sulle vai oliko tää jo Joo, tää oli täysin vakio. Joo. Vakio ja mulla on tapana aina vähän, että käyttöautot muuttuu tämmöiseksi harrastepeliksi jossakin vaiheessa. Mutta joka päivässä ajossa on ja semmoinen 30-40 tonnia tulee vuoteen kilometrejä. Joo. Tää ei näytä silleen, että olisi kauhean käytännöllinen. Joo, viime kesä mentiin tai vuosi mentiin rautajousilla ja silloin maavara oli 4 senttiä. Nyt se on No nyt se on sormen verran. sormen verran. Kyllä se vielä menisi siitä alemmas ehkä vähän sen, Okei. mutta Mistä me aloitetaan? Tässä on varmaan nyt kaikenlaista niin paljon, mutta siis sä olet automaalari, niin sä oot varmaan värin vaihtanut tietenkin. joo, eli tämä on alkuperäisenä metallihohto sininen ja sitten pienen vision kautta tuli tämmöinen Lamborghini Viola Past väri sitten. Joo. Ja tässähän nyt on sitten kerroksia ihan useampi, että on 2 eri pohjametalliväriä ja sitten on sävylakkaa ja sitten on kirkaslakkaa. Että eri valoissa näyttää ihan erilaiselta. Kuinka kauan tää on ollut tässä värissä? Se on nyt viime kesänä maalattu. Joo. Ja siitä on tullut jo sitten kilometriä tällä. On joo, siitä on varmaan parikymmentä tuhatta tullut ainakin. Okei. No siitä Mutta tulee tietysti hyvin sitten kilsoja kuitenkin. Joo. No mitäs muuta? Tässä on joku levikesarja ainakin keulassa ja onko nämä jotain valmiita vai oletko ne tehnyt itse vai mitä? No kyllä ne suurin osa on kyllä niin kuin valmiita, mitä on sitten vähän ehkä sovellettu tai muokattu, mutta ihan alun perin tähän tuli vaan vanteet ja rautajouset ja sitten alettiin vähän tekee lippaa ja läppää ja Niin. vähän isompaa spoileria ja vähän semmoiseksi oman näköiseksi. Ja onko tämä nyt mikä malli? Tesla? Eli tämä on Model 3 Long Range. Long range, joo. Että täällä on aikamoinen takasiipikin sitten. Ja diffuuseri on vaihtunut ja Joo. onko kulkupuoleen tullut jotain muutoksia vai? Kulkupuoli on niinku vakio, Joo. että siihen ei ole niinku koskettu enempää. Että. Miksikä sä sanoisit tätä sun tyylisuuntaa, mitä tää edustaa? No tuninkin genrehän tää menee, mutta onko tää sitten jotain, no en ala ehkä kommentoimaan mihinkä puoleen, mutta Niin, vähän se jakaa mielipiteitä, että niin. onko se hyvä vai huono vai hieno Niin. vai rumaa. Siis tuleeko sulle joku ihan niin kuin, tuleeko suoraa palautetta vai tuleeko se sitten jostain somen kautta? No vähemmän kyllä tulee sitä huonoa, mutta niinku kyllä siis kaikki, jotka on nähnyt, niin on kyllä kehunut värin maasta taivaisiin, että on kyllä niinku siisti väriä. Mutta vähemmän on kyllä tullut. Ehkä siipi on semmoinen, mikä herättää vähän. Niin, siitä se nyt paljastaa, että tässä on jotain. Mutta siis, jos sä sanot, että sä oot ajanut tällä 10 000 kilometrejä, niin eihän tuolla voi ajaa. Kyllä se voi ajaa, mutta Onko siinä nostetaan ilmapussit sitten? Vai? Joo, eli tässä on 3 viikkoa aikaa sitten laitettiin, sattuman kaupalta tuli kaverilta semmoinen Porsche Panameran ilma-alusta tarjolle ja hänellä itsellään on irrallaan Airliftin Model 3 sarja. Joo. Ja siinä verrattiin vähän tolppia ja nehän oli aika identtiset. Okei. Paitsi että Panamera on takavetoinen tai takavetosta oli se sarja ja metarin paikkoja ei ollut etutolpissa, niin
joutti sitten muokkaamaan vähän tätä etutolpan rakennetta sitten, Joo, että saatiin käypäiseksi. joo. No paljon saako siinä nyt enemmän maavaraa myös sitten kuin vakio on, jos haluaa? Kyllä saa. Okei, paljon toi korkeusvaihtelu, Niinku, mitä sillä pystyy? no, minä sanoisin, että varmaan 20 senttiä ainakin. Okei. Se tulee niinku Model Y-korkeuteen suunnilleen, kun sen nostaa Okei. ihan ylös. Joo. Mitä se niinku vaatii? Siellä on varmaan kompressori jossain ja jotain säiliöitä. eli ja... frunkin alla on kompura ja sitten siellä on 2 säiliöä. Joo. Ja sitten erillinen ohjaalaite tulee sitten kappulalla Joo. tuonne sisätiloihin. No onko sisätiloissa sitten jotain muutosta tehty myöskin? No sisätila on aika vakio. Ehkä nuo puujäljitelmät ja kiiltävät osat on Alcantralla laitettu, mutta muuten aika lailla vakio. Joo. Kaikki ikkunat on tummennettu, mutta muuten niin kuin ei ole sisusta. Joo. Onko jotain poppikoneita vaiheessa? Ei ole. Vielä mennään Joo. toistaiseksi ainakin tällä Joo. premium audiolla. Niin sen näkee, tuleeko peräkontti sitten jossain vaiheessa. Niin. Kauan sulla on mennyt tähän työtunteen? En ole laskenut. Entä seuroja? No en ole laskenut sitäkään, mutta aika paljon pääsee sillä kun tekee itse. Niin, kyllä. Ei ole sillä lailla niin kuin kaikkea ostettu. Että. Joo. Eli ideahan lähti siitä, kun batteriautoksi näitä haukutaan, niin Joo. laitetaan sitten batterit sinne. Ja kyllähän se aikamoista hilpeyttä tuolla niin kuin tuon ihmisille. Että. Niin. Missä se on se kompura sitten? Eli ne on kaikki niin kuin tämän verhoilulevyn alla sitten Okei. on niin kuin ohjainlaitteet. Joo. Mutta 2 säiliöillä niin se ei ihan niin paljon se kompurokka huu, että se aika silloin tällöin vaan käy Niin. väliin. Mikä toi on? Onko siellä joku valo? On. Joo. Laitoin näyttelykäyttöön vasta Okei, joo. valotuksen sinne. Voisiko sitä sitten vähän pompottaa? Ihan pompottamaan sitä ei saa, mutta No ei varmaan, joo. Miten sen saisi muuten pompottamaan? Mitä siinä tarvii siinä olla? varmaan pitäisi olla niin kuin isommilla linjoilla, niin se liike olisi niin paljon rajumpi. Niin. Ja sitten hydraulikallahan ne paljon sitten tekee sitä. Okei. Eli sulla on siinä tommonen kaukosäädin, Joo. millä se sitten... Tämä on niin kuin ihan sähköinen venttiilipakka, mutta periaatteessa manuaalinen. Joo. Ja tuolla on sitten niin kuin Siellä on joku mittari, että... Joo, sitä näkee vähän, mutta... Siinä se alkaa olla sitten niin kuin täyskorossaan. No kyllähän tuo nyt sitten mökkitielle alkaa pääsee jo. Kyllä se aika paljon paremman näköinen on se Mutalassa. Joo. Vähän oudon näköinen. Niin nyt se on varmaan korkeampi kuin vakio. Joo, kyllä se pitäisi Kyllä varmaan... ainakin keulasta Niin. näyttää. No mikä tässä on sun mielestä nyt parasta tässä Teslassa? Niin kuin tällaisena tuunauskohteena. No näitähän hirveästi on tuunattu. Niin kuin Joo. minun mielestä se on, niin kuin, että sähköautot on muutenkin vähän semmoinen arka puheenaihe tällä hetkellä. Ja, Niin. ja sitten kun vielä vähän laittaa niitä, niin varmasti ainakin herättää sitten. Joo. Mutta miten niinku sähköjen liittäminen nyt sitten esimerkiksi Teslaan, niin onko siinä mitään eroa verrattuna muihin autoihin? No, ei sinänsä. Erillisellä katkaisijalla mä oon tehnyt, Joo. että en ole lähtenyt niin kanväylään. Tietysti sillä donglellahan ne olisi saanut sitten sitäkin kautta, Niin. mutta niin itse vein nyt niin ihan akulta erillisellä katkaisijalla. Niin ei tuo ainakaan isompia ongelmia sitten. Niin. Mikä tässä autossa on niinku parasta sun mielestä? Onhan se ihan huikea ajaa Niin. omasta mielestä ja toisena tulee sitten tää väri. Niin. Niin. Entäs huonoin puoli? Nyt en kyllä keksi ihan hirveästi, mutta mikä olisi semmoinen niin tosi huonoa. Et sen rahan, minkä säästää bensois, niin voi laittaa nyt sitten Joo, tuunaukseen. kyllä. Kyllä, että itsellä on ainakin se 2 vuotta ollut ja 90 000 on vähän vajia tullut kilsoja, niin Joo. ei ole muuta kuin PTC-lämmitin meni 3 viikkoa sitten kappaleeksi. Joo. Se on niin kuin oikeastaan ainoa semmoinen isompi vika. Minkälaista kulutusta sulla on ollut?
en ole seurannut, mutta Mä mietin vaan, että miten toi siipi, että lisääkö se paljon kulutusta. kyllä se varmaan ja rengastukset ja kaikki niin, ja ajotapa aika semmoinen häiriintynyt, niin kyllä se varmaan on siellä 30 kantturoissa veikkaisin. Joo. Ja takarenkaitahan mulla tuossa viime vuosina on mennyt semmoinen 5 viikon välein saa vaihtaa takarenkaat. 5 viikon välein, mutta tämähän on neliveto. Joo, takarenkaat. Okei. Sen verran madaltaa ja kamperi muuttuu, niin Niin joo, se kuluttaa kyllä. niin. Että nyt sekin pitäisi ehkä hoitua sitten parempaan. Saa ajoasennut vähän korkeammaksi. Niin. No ootko käynyt missään autotapahtumista? Minä viime vuonna kiersin pari näyttelyä mä Ruotsissa ja jossakin tämmöisissä pienimmissä sitten pyörähtänyt. Ja nyt sitten oot menossa American Car Show. Joo, näin oli tarkoitus. Meinaatko ajaa vai? Kyllä minä meinaan ehkä ihan trailerilla viiä. Niin Joo. se olisi sitten, muutenhan sen pystyisi kyllä ajamaan, mutta sitten kesärenkaita alkaa vaihtamaan Niin siellä just. ja muuta. Ja putsaamista on vähän vähemmän. Niin. Helpompi ajaa täällä sitten umpitraileriin. Joo. No onko tää Kuopion seudulla muita Tesla- tai sähköautotuunaajia, tiedätkö? No on sillä nyt varmaan jotakin, mutta ei ehkä näin rankalla käydä kuitenkaan vielä. Että niin, on tässä pari sitten jotakin muuta, mutta aika semmoista hillittyä vielä. Niin. Joo, mutta tämä auto on siis näytillä siellä American Car Showssa, niin jos haluatte tulla livenä katsomaan, niin siellä pääsiäisen 3 päivää perjantaista sunnuntaihin. Ja sitten kun sunnuntaina ajat sen sieltä hallista pois, niin silloin voi tulla kuuntelemaan myös ääniä. Todellakin. Joo. All right, mutta hei, kiitos esittelystä ja Kiitos. toivotaan, että saat ehjänä sen sinne Eiköhän. Helsinkiin Joo. messuille, niin päästään sitten katselemaan. Joo. Käykää tilaamassa kanava ja kommentoimassa, että mitä tykkäätte Suomen matalimmasta Tesla Model 3 ja varmaan myöskin kirkkaimman värisestä. No näin luulisin. Käykää tykkää videosta ja palataan sitten seuraavalla videolla. Bye bye. Moi.